Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Kävin nopee mun grillil, jo tolle ei oo puke pääl. Nyt mestoil, en et tääl, mua liian kauas ei nää. Ja eiks se oo ihan hyvä niin? Tää heni maistuu niin hyvältä, mut tiedät se ei oo mulle hyväksi. Yeah. Mut se ei saa mua slippoo, kun se ulos se minkä sippoo. Tänään mä tein just mitä dikkoon silleen yeah. Nää kun sä käännät kotsees, tiedät kyllä meitsi mut fokse. On eri äijä ku aurinko laskee, sloidoo messas toiseen. Vasuris pullo ku heittelee femma mun oikein. En oo tsekkoilu tuntein kelloa, mä en oo vaan stressannut moisest. Mut oisko nyt aika? Kyllä mä tiedän kun mun pitäis hoidoa. Ja mä näen jo siinä oli toivoa. Onko Batman ku yössä mä roidoon silleen. Kello on 5, sytkää viikko alkaponi. Heitän deki